Alikersantti Siltasen kuvaajan kaappi. Ja kenen lapio? Siltasen kenttälapio. Ilmassa on suurta Käytetään kenttälapio avaajana. Ohi. Kuitenkin lähdetään suorittamaan tätä ihan ehdottomasti, Ohi. että... Vittu! Ihan ME-tasolla. Ohi. Hoidetaan tätä kokonaan. Promille vähemmän, niin tääkin onnistuu. Ai! Näin avataan lukko. Mutta kun ei se kaappi aukea enää. Ei se aukea vielä. Kuten huomioitte, kaappi ei aukene vielä. Jakoa vain. Pistä tauko. Noniin, Alikersantti Siltasen elikkäs kuvaajan kaapin avaus Evo 2. Pistä jakoa vain tohon noin ja... Kato, kahvakin lähti saatana irti. Nosto. Anna vähän. Toimii! Joo, siinä. Ja kaappi on auki ja siellähän ei ole saatana yhtään mitään. Eli... Tää oli vittu. Aivan tarpeeton projekti.